Brock. Kammakka. Ja Eesta avaudutaan sun tän inventori. Kauan mulla aika. 5 minuuttia. Se on varo... varo. Vittu siis... No, mitä? Varo sitä. Siis tota... Mikä minestra? Sammakka. Miten mä pidän sammakka? Niinpä, niinpä. Mä en oo pelannut näissä Minecraftia niin pitkään käyneen. Sit sä pääs tota niinku tälleen niinku lentää. Joo, kyllä mä sen muistan. Tulee muuten semmonen sammakka kuulee. Tai ennen nääny. Mikä tää servun nimi on? Tuo lukee tossa oikealla. Hypixel.net. Sammakko. Voihan joku tulla Team Build Battleen, jos haluaa. Ehkä te tulee Team Build Battleen, niin vaan tuhoa vittu. Sammakko. Sammakko. Ihan oikeesti. Sä voit tehdä se pystyy, sä voit tehdä se siihen. Miten haluat, miten haluat. Mutta joo, tää on aika hyvä tavalla. Ehkä vähän isompana olisi itse tehty. ihan hyvä, ihan hyvä. Sitten vielä se kato silmät sille. Tiedätkö? Perkele, mistä mä saan no niin tosta. Vielä sen pää, joo. Mä pystyt ihan lentääkin. Mulla on niinku noclippi. Tälleen kontrollista menee alaspäin musta. Lähellä lähelläkään sammakko. Nyt rupee menee pois raitin. Nyt. Mä lopulta. Ei tästä tuu. 3 minuuttia meillä aika. Ei tästä tuu mitään. Mitä helvettiä? Nyt kato siihen vaan silmät, Teddy. Otat E. Nyt etit tuolta jonku, tuolta niistä jonku. Loppaako täällä mitään? Aina tosta kukat siihen. Ei ku... No, noin, tiku. Voi. Oisko? On siellä ehkä parempiakin. Ai tohon. Ei ku alas. Siin. Tohon. Siin. Ei. Lampu. Ehkä siin. Oi, mä vähän otan kattoo. Nappi pitää. Oi, nyt on hieno silmä. Siis sammakko. Se on sammakko. No mä mietin, kun muilla on niin vitu hienosti ostulla tää. Koita nyt jotain. No miten? Ei pidä sammakkoa. Saa kyllä nyt niin. Ei pidä sammakkoa. Ei paha. Eikö sä keksi enempää siitä? No vähän sille vielä pää tästä niinku yli silleen. Ja nyt kun siihen tulee semmonen molo justiin. Siihen tulee semmonen molo. No vähän sille vielä tuolle. No. Ei vähän pitempi siitä. Ja sitten alas vaikka vähän leveennä tänne taakse. Joo. No se on nyt hyvä. Eteen vähän pitemmät kädet. Meinaatko? Mä meinaan... Ei joo, kato tosta kato sivusta. No vaikka siitä joo, ja siitä. Ja sit oot se yhä apulaisista alta pois. Alasta alta pois. Ei, siitä. Niin tuosta. Ne. Tai sit kiinnittänyt noin kato tohon, ihan tohonkin. Niin. 30 sekuntia. Kokeile siihen laittaa yksi. Miltä näyttää siitä. Onko laita se... ne suoraan alaspäin. Toho. Olisiko? Joo. 5 sekuntia tonne puol... No, onko se susta hyvä? Ihan mitä on. Susta hyvä. 9 sekuntia, ota toi palanen pois. Se, et kerkee enää muuta. Se on siinä. Ihan mieletön sammakko.
Nyt sun pitää äänestää mutin teoksi. Rullaat, kato. Tuolla näkyy, sulla on 10 sekuntia aikaa äänestettää. Onks tää mikä sun mielestä rullaa? Tää niinku superpuu. Paina joku, ota vaikka. Joo. Sun pitää painaa aina. Niin niin joo, okei okay, joo. Rock. Nyt rullaa äänestää. Oop, ok. Joo. No, mä en kerry nyt painaa. Kerkästä sä äänestää. Niin, niin, se ottaa. Mutta siis... Oho! Nyt on vähän väsätty hienompi. Oho! No laite good tai jotain. Tää mutta on... siis joo, paina aina se ääni, koska se ei pakosti ehkä niin, ottaa niin. Sitä. Aika nopea tää juttu. Tää on aika hyvä. Tässä tää niinku no, näyttää hyvä sammakolta. Se meijää on paras. Niin. Tää näyttää aika paskalta verrattuna. Tää on kyllä yksi rupikonna nyt. Superpuup. Katsotko se voittaa? Mikä tää on? Se on kieli siinä olemassa. Mikä tää? Hei, hetkinen. No. Mites päin tää on? Se vaan on tommonen. Joo. No, ok. Ja sit semmoset, mitkä ei näytä yhtään niinku siltä, miltä pitäis, niin sit niille... Tää on itseasiassa aika kova. No, aika jees. Eikö se näinkin? Good. Eikö niissä kato pyydystä ja sammat? Niin, niin. Aika opeilla aika opeilla. Tää voitti. Joo, sä olit 8. Eli varmaan paski. Mä en ainakaan saa tästä niinku mitään tykkää. Se rumpu. No, joo, tässä katsotaan rummu reunat ja sitä katsotaan niinku ympyrä se, se on niinku läpinäkyvä se juttu. Sitten tähän niinku hakataan, siihen tulee se kalvo. You know. Sulla rumpu set. No, no rumpu. Rumpu. Se on niinku yksikössä. Okei. Okay. Tää on niinku yksi pönttä. Kukaan ei varmaan tajuu. Tää on ihan paska. Ois varmaan pitää nyt piirtää niinku rummut. Mä sanoin, että ois tehnyt valkoisella nää minun. Tähän niin. Päälle kalvo, niinku valkoisella. Niin. Otapa valkoinen sieltä. Ei ehkä se laattaa kannata. Joo, se ei... Umi. Ota oi, ylöspäin, ylöspäin. Puu valkoinen. Villaa. Villa käy. Se jää vähän tolleen ylös. No, ihan, ihan. Vai toho? Siihen pari. Ei se edes kerkeä, että sä täytettä ihan täysin. Kerkee. Mene sinne alas täyttää osin. Vai? Mulla on minuutin aikaa. Eikö lähdetä täytetä kerrallaan? Okei. Okay. Tässä kokonaan, se on toi. Okei, okay, se on vaan se. Okay. Se on siinä. Ei, teillä on joku rumpupalikki siihen, niin kuin, että joo. Se, sä voit pystyt jättää se, kun on ilmaa lähes. Joo. Millä mä teen? Olisiko ihan puusta? Olisiko ihan puusta asemaa? Sieltä joku semmonen. Laitetaan se tähän niinku, silleen niinku... Hetkonen. Pystyt tekee sen sitten. Okei. Okay. Se ei ole ilmaa. Se on aika hyvä, tavallaan. Toi rumpukapula. Oh. Pitäisikö toi pää laittaa eri värin? Tässä on tuntuu pakka. En mä tiedä. Jolta... Mikä vittu sä yksit? Aikun käsissä rumpusta on paha. Tuli tikulta jep. Näyttää. Olisiko toinen vielä? Toisaalta... Toisaalta... Niin. Se on sehän niinku siinä. Rumpu. Miten sä pidät rummu yksikössä? Niin jos olisi niinku... No niin, siellä on kuitenkin rumpusettejä kaikilla muilla. Mulla on vittu yksi tämmönen paska. Mut toi sana... Tai siis... No sama idea vähän niinku ollut. Jep. Se muoti. Vai? Mä en tiedä. Äänestetä. Ok. Kuka on helvetti tämmöstä? Kuka on vittu?
Ei, Juha, liste on paska. Osa äänesti kyllä puppi. Mikä tää on? Superpuppi. Laita superpuppi. Ei liity mun mielestä aiheeseen. Joka mulle ei valio. Mä saan tota efektiä laitettua. Tavallaan itekin saa, miten mä osaan. Äänestä nyt. No, ok. Ei toi oo ok. Tai joku Deadman. Mitä sä kyntä sä lukee? Porno. Niin, pup, pup, pup. Superpup, se kyllä ois ollut. No joo, sori. Kato, näillä on ihan samanlaisia kuin mullakin. Perkele viekö. Ah joo, ok. Nää on sama idea. Mikä? Tää on niinku jätkä kasvattanut tänne ihan kunnolla. Ensimmäinen kyllä ollaan tässä rummut. Koko ilta. Koko vitun päivä. 2:20 vielä jäljellä. Kato, nyt kaikki on tehnyt ihan samalla tyylillä kuin otetaan mä. Kyllä myöhemmin vielä vähän varmaan sottaa. Tää on ihan hyvä. Mikäs tää nyt sitten? Oop. Siinä on niinku kaks lautasta ja toi. Niin. Ihan ok. Jahas. Tästä mä en saa kyllä oikein selkoa. Onko puutti? Tää voi kuues oli, tää voi. Mulla oli paras. Mutta eikö se ollutkin samanlaisia? Niin, ne oli sulle tavallaan hyvää, mutta että... Oli ehkä se vähän tosi siihen se lasi. Tai silleen. No voi olla ehkä. Miten se oli siinä?